Terve kaikki dirtkaita ja tällä kertaa pelaamme Sura Gamesia Apple 03 kanssa. Terve! Missä sä oot? Mä en oikein näe sua. Siellä. En tunnistanut uudesta skinistä. Okei, nyt näe. Mä en hauuttautusti ja mä menen tänne. En mäkään. Oota, mä katson nyt. Joo, mäkin tuun sinne. Nyt! Joku muukin tyyppi menee. Mitä sä löit? Mä huitasin jotain jätkää munille suoraan. Let's get this. Mä menen tähän katsoa mitä täällä on. Tässä on muistaakseni yksi secret house. Juu, mä en tuu sinne. Mä yritän etsiä jotain muita chestejä. Täällä on jätkä, jolla on jotain kamaa. Täällä on intensiiviset taistelut. Sä kuolet. Ai. Mene pois. Ei se jahtaa mua. Se vaan huitas mua kerran puumikalla. Tuu nyt pois sieltä. Siis minne sä ees menit? Mä kuulin pistonin aukeavan jostakin. Mä oon Menit tällä jonnekin hetkellä vuoren spannin päällä. vieressä vuoren päällä. Ai niin, no mä oon tulossa sinne. Siis en mä tänne halunnut. Tuu, mä näen tuolla sun nimesi. Ahaa, tänne. Okei, otan mä purkkailen vähän. Jos joku tulee huitastaa sen nyrkillä alas. Se yksi matsi meni niin hyvin, mutta kun sillä toisella jätkellä oli se aeromiekka silloin eilen. Älä tuu. Okei, siis löysin chesti. Mä luotan suhun. Ei löytynyt chestiä. Mitä huolella? Mä käyn tossa sillan Katson toisella tässä. puolella. Hei, mulla on puuntaimi. Heittelen tältä sillalta niitä. No, hyvä se meni sitten. Itse ei löydy mistään chestiä. Mä haluais siemeniä. Huijaus koko paikka. Mä rupeen floristiksi. Mä en voi tappaa ketään. Hei, Tulivuorisaarelle mennään. Ei mitään, se oli Prisasnet kakkosessa. Ai se Tulivuorisaari. Niin. No on se täälläkin. Mitä sinä sitten huijaat? Toi on se eri tulivuori. Mutta se Timumiekka on ainakin sit haettava. Juu, otetaan Muuta se sitten mahdollisuutta. ikävästä tilanteesta tai sitten vähän sen loppuvaiheesta tämä matsi. No, loppuvaiheessa se pitää hakea, koska emme sitä muuten saada. Okei, mä olisin Kuka ei näköjään tiedä. chest, joka on luutattu. Ei ollut ihme. Täällä on uuni. Ja täällä on mua pelottaa, että mä reikä, kuolen. jossa on vankityrmä. Ja Valin siellä, mä löysin chestin. joka on luutattu. Kyllä. Sitten mä tuun vuorta alas. Ja niin kuin minäkin. Mä Tuolla on joku tyyppi. Ai! Mä luulin, yritin trollata sut. No sä Hei, mä löysin puhut chestin. mut tyyppi, Joka oli tyyppi lähemmäs, joka on ilkeän näköinen. Hei, mennään pikkupiraattiveneelle. Hei, mennään chestiin. Me hakee timanttimieka. Sitä ei saa ennen niinku deathmatch on alkamassa. Itse, no mä menen jollekin saarelle, jossa on linna. Sen katolla. Hei, mulla on puumiekka. Hyvä, mä menen veden pois, jotta tyyppi ei huomaa. Ei huomaa mua. Happea. Pop, se ei huomannut mitään. Hehehe. Onks toi hölmö? Häh? Se kävelit, mä oon vaan täällä, stalkkaa täällä pohjassa, niin se vaan silleen, ei täällä varmaan ketään oo. Minä taas menin järven pohjaa pitkin, kun yksi tyyppi meni ohi. Okei. Meitä sinne saarelle. Joku on täällä. Ai siellä saarella. Yhdellä saarella. Se Menen tästä, ihan koska mua vieressä. huvittaa mennä tästä. Oi ei tuolla, voi Jeesus, kun tuolla on tommonen jätkä. No älä tule. Okei, tässä on parkouria. Tuolla tulee jätkä, mä menen veden alle. Ettei se vaan tulisi tänne. Oja. Onks toi sokea? Onks toi ihan sokea? Siis mä oon ollut veden pinnassa uimassa. Ja noi jätkät ei nähnyt mua. Aha. Mä vaan silleen, että rouvasti. niin vaan silleen, ei. Joo. Idiotti.
Mä oon täällä linnassa. Mä oon yhdessä nyt össä ja mä parkouraan. Ai sä oot siellä päällä. Hei, siellä ylhäällä on joku. Siellä ylhäällä on ollut Mitä joku. kamaa sillä on, näet sä? En mä tiedä sitä kamaa, mutta mä näen nimen. Varovasti. Itse luotettu, mä kuolen. Mä tiedän sen. Mistä sä voit sen tietää? Siinä on tyyppi, joka on rahakko. Tier 2! Hyvä. Juokse! En minä juoks. Hei, tää jätkä tuli tältä parkourilla. No minäpä... No mitä, älä huido mua nyt alas. Tuu tänne sieltä. Joo, mä luuttaamaan. Mä tiputin sen. Mä tiedän, että täällä on vielä. Koska mun tunnot sanoo niin. Mun tunnot on aina oikeassa. Mä taian oikeesti niinku for real. Mä taian oikeesti niinku for real kuolla. Pitää olla niin nopee. Jaha, mä olisin testin jo salikala. Se pauttaa paljon. Mä oon, että big fuck. Mä tuun. Se on niinku tossa. Ihan justiinsa mä kuolin. Hei tyyppi. Se yksi tyyppi haki Tapat sen mun kaveri. timumiekä, se Sä kuolee. kuolet. Mulla jäi puolelti. Ai sulla. Niin. Juu. Mulla ei ollut sitten mitään kamaa. Okei, mä katson. Hitsi, en saanut mitään parempaa kamaa. No sä viet ihan noilla hyvin kamaa. Hei, tossa on ottamassa timumiekkaa joku jätkä. Mitä kamaa sillä on? Oota, täällä on Iron Fulli. Ujui. Sitten sinä. Onko sillä Iron Fullit siis? Oota. Te ootte pelaamassa vaan kahdestaan. Sun vastustajalla on Iron Fullit. Hei, nyt sulla on viimeinen mahdollisuus 30 sekkaa hakea se timumiekka. Missä se on? Se on siinä viereisellä saarella, se pieni kivikasa siinä vieressäs. Juu. Sitä yritti hakea joku tyyppi, mutta se oli niin hölmö, että se hukkui sinne, koska se meni niin aikaisesti. Sun pitää mennä heti pohjaan, sulla on niin vähän aikaa. Vitsi, kun mä en oo puustaamassa sua, sä et ehkä kerkeä, sä et kerkeä. Kerkeä. Sulla on 5 Joo, sä et kerkeä. Jos vielä sanoisit. En ehtinyt. No, aika selvä. 1 Tuli sekka. ihan siinä mun vieressä. Niin. No, yritä sitä vastaan. Ainakin nyt. Haha, sen huijat tuosta. I picked you. No, sillä oli parempaa kamaa. Se oli ihan hyvä matsi. Uppaat sä tän. Juu. Tää oli hyvä. Juu. Mä kuolin, koska mulla oli huonoa kamaa. Ja mä peilasin parkkourin. Mä olisin selvinnyt, jos mä olisin. Jos mä olisin tullut, mä luulen, että siellä on toinen tiedätkö. Mut eiköhän se ollut siinä. Toivon, että piditte. Musta oli sitä suosikkeihin. Pistäkää kommenttia. Ja eiköhän se ollut siinä. Moro!